Union. Tällainen kevyt taiteellinen iltapäivähetki tässä kuvapuolesta vastaan Neuvostoliiton kulttuurisäätiö ja musiikkipuolesta Eeva Linho. Näiden yhdistelmä toivottavasti menee hyvin yhteen. Eikä tämä taidenäyttelyn historia on aika pitkä ja mutkikas. Kestänyt vuosia sen hankkiminen. Meillä on tarkoitus osoittaa Suomelle, suomalaisille neuvostotaiteen nykytasoa sieltä huipulta, koska sieltä on hyvin paljon taidetta Suomeen tuotu monenlaista. Tämä näyttelyn tarkoitus ei ole edustaa mitään suuntaa eikä lajia. Tähän on kerätty 29
taiteilijan yksi tai kaksi teosta kuultakin. Tarkoitus on näyttää, mitä kaikkea siellä tapahtuu tällä suhteellisen nuoren polven rintamalla. Tässä on kaikki taiteilija teossa yhtä lukuunottamatta. Helsingin näyttelyssä heitä oli 10 mukana. Tämä lähti Helsingistä liikkeelle tämä näyttely ja tarkoitus on pyörittää heitä useammilla Raumajakoulun teollisuuspaikkakunnilla sekä Suomessa että ulkomailla. Tämä on tietysti kirjana historiallinen, koska tämä on Raumajakoulun viimeistä vuotta mennä. Ensi vuonna tämä on repolainosta, tekstit lyhempiä. Tämä näyttely lopullista kohtaa ei vielä ole päätetty, sillä tämä kestää pari vuotta tämä kiertolaiselämä. Sen jälkeen sijoitetaan ilmeisesti ihmisten työhuoneisiin, se on todennäköinen välipäätös. Täällä on monenlaista ammattimiestä porukassa Raumarikulastakin. Kaksi taiteen tuntijaa on kätkeytynyt tänne yleisiin joukkoon, että jos haluatte tarkempia tietoja, niin yrittäkää etsiä heitä. Muu porukka on maalikkoja ainakin, mikä itse tunne niitä. Ilman tämän kummempia kommervenkkejä otetaan lasi, jolla tämä homma virallisesti aukaistaan. Tervetuloa. Yeah.